Veilto. Neisterevikkova. Kaksi Uncle Saikosi tuhkisneistettä. Sedan Sigge. Prototyyppi. Ja Repörelli. Semmosia testailla. Aloitetaan tuosta Sigge sikaari jutskasta. Näitä maiseltiin jo sillä viime sunnuntain liveessä. Mutta tienpähän nyt erikseen tänne omalle kanavalle. Niistä. Testilaitteena Stingray X ja Doge. Tuommoinen sikaari mallinen. Pöllyä ainakin paremmin kuin normaali sikari. Helvetin hyvä maku. On niinku sikari, mutta ei oo tunkkari. Aika hyvä. Ja tässä on joku makkeus mukana. Semmonen pikkusen makke, ei mikään yltiömakke. Kekko pikkusen makki. Helvetin vahva sikaarin maku. Melkein korvissa humissa. Siinä on samantyylinen semmonen puunkuorimainen, ei nyt ihan pajuu niinku Gentleman's Whisperissä, mutta vähän samantyylinen vivaahe. Se nyt ei välttää huono. Se käy tämmösiä nesteisiä niinku senkin Whisperin. Tässä ei oo vaan ne häirittävä vaan. Aika hyvä vivaa tässä. Aika helvetin hyvä. Vahva sikaari. Ei oo tunkkanen yhtä. Niinku sikaari, mistä on poistettu tunkkasus. Sedan Sigge. Annetaan sille pistetä. 0-5 se. 4.8. Helvetin. Korkki pieni ja seuraava. Repörelli. Mä oon jo vähän tummemman väristä neistettä. Annetaan sille pikku ravistukset. Paljon makkeampi tuoksu. Melkein ei usko sitä on. Testilaitteena
Röpö Röllini, vanha Röllini. Ja se maati. Ja Soni sanoi, että tässä on mustikka. Tämä on nyt tekkeytynyt, niin tässä nyt maistuu vähän enemmän se mustikka. Helvetin vahva tupakin maku. Tämä ei ole edelleenkään tossisakkaan tunkka. Hyvinkin makke. Tosi hyvä. Tämäkin pöllyä niin perkeleesti. Hetkinen. Sekta VG 30 PG. On se aika paksu. Helvetin vahva maku. Mikä on hyvää. Makke, vahva tupakka ilman tunkkaisuutta, pikkunen nuotti, nyanssi, vivahe, mustikka, aivan helvetin hyvä. Tämä saattaisi mennä ihan ADV, on sen verran sille. Ei tunkkane, perkele. Annetaan sille pisteet. Ankel Saikos, Röpö Rölli. Näytäks mä kovalta? Ei ku vittu, onks mä? Enks mä ole kovan näköinen? No et. Lortto. Semmosia lukkoa tossa. Annetaan sille pistet 0-5. Tälle annan kyllä täydet pistet. Helveti hyvää tuhkisi. Olematta tuhkisin makuun sille vielä tavalla. Lähtöä tupakin tuska. Mutta itse tunkka. Helveti. Mutsus puhelis aines. Mutta nyt vielä pikkunen jutska. Sä aikaisemmin valittelin noita puthan koilia, kun siinä on ollut tavaan klattu nyt helvetinmoisilla oomilla. Niin tein siihen uudet. Kakoon tekemästä SS Fuseelista. Ei anna ihan sille makua kuin muut fuseelit. Mutta pöllyä kyllä aika vituusti. Tuommoiset ihan jytäkät koodit, mutta oomit on 0.11. Se on aika matalat niinku noin isoille koodille. 130 wattia. Niin, nämä on kyllä Klaaksesin käyttö, aika helvetin. Ei ehkä nyt, jos makuja jahtaa noin. Vähän miedompana tullaan makuun. Okei, taas.
pöllyä ihan perkeästi. Kyllä se makuokin antaa ihan mukavasti, mutta varsinkin nyt kun on vähän aikaa jo kerennyt käyttää näitä, niin jotenkin tekeytyy nuo koit. Näille voisin sanoa, että suht ok. Mutta näillä koilla ei kyllä akkuja paljon sijaista. Ehkä vähän parempi kuin aikaisemmat SS-langat, mitä on testannut, mutta tässä on tuo pienoslanka helvetin ohuutta. Se on hiuksen ohuutta. Ehkä vähän paremmin antaa makuun. Helvetin hyvä pötsut ok. Antaa olla noiden putassa joku aika. Mutta huomenna illalla live, kello 18, siellä mehujen keskellä, hörhirjä setä, kahtokke, jos huvittaa.